Merikarvi ja mies ja vapaa. Sehän tarkoittaa sitä, että ollaan tuossa siellä Eomeri Fishing Centerissä ja kaappias päivillä ja kiireistä on ollut aika, kun messulta tosiaan messut loppu sunnuntaina ja eilen illalla tultiin tänne Merikarvialle ja huomen illalla sitten lähdetään tuossa pois ja sitten tuossa työt jatkuu liikkeelle, mutta kiireistä on ollut. No messulla on tosiaan paljon porukkaa ja tavaraa meni kaapassa, että joutuu tuossa vähän hyllyjä täydentämään ja tilauksia tekemään. Saap tuossa rulloamaan hommat, mutta ei tässä mitään. Tänään on ollut kalastusta, kuhan kalastusta ja perhehommia ja varmaan tänä iltana saatan jonkunlaisen jakson tuossa tehdä. Jakson linjalle tehdä, että mitä tässä on ollut ja sitten huomenna käymään haakkeen koettamassa mereillä ja siitä voin tehdä sitten, jos tullaan saalista, niin sitten toisen jakson. Mutta kyllä minä nyt ainakin yhden jakson saan pyöräytettyä nyt, niin nyt tämän päivän tapahtumisen ja näin edelleen. Katsotaan tuossa illan mitta, että miten tuossa kerkii. Ja näin nikkästi. Mutta ei tässä tämän kummosempi, että ilmoitusta ihmisille, että tiellä sitä ollaan tuossa. Näin nikkästi. Mutta palataan asiaan ja katsella, että mitä siltä on tulossa. Näihin kuviin ja näihin hienoihin tunnelmiin.